Hei, eli tällä videolla minä ja Snuikero pelataan 7 sekunnin... Mikä sen pelin nimi oli? Oliko se 7 Second Rule? Minä en muista mitään. Se on 7 Second Challenge oli tämän pelin nimi. Tämä peli muistuttaa hyvin paljon meidän aikaisemmin pelaamaa peliä 5 Second Challengea. Mutta tässä pelissä meillä onkin 7 sekuntia aikaa vastata kysymykseen. Jee. Ja panokset on todella kovat tällä kertaa. Niin, panoksena se, joka häviää, niin joutuu juomaan chipsnapsin jämät tuolta pakastimesta. Siis sitä virolaista halpismodkaa vai? Tällaista. Minä en halua häviätä, koska tulin sen tänään autolla, joten mä pyrin nyt siihen, että Snuikero häviää. Hyi, toi on niin ällättävää. Toi on niin ällättävää. Mutta tätä on siis näin paljon, että tästä tulee aika muinen. Snuikko häviää sitten tänään. Mainitse 5 eri alkuainetta siltä alkuainetaulukolta. Nyt kulta, hopea, kupari, selenium, radon. Nolla. Onko selenium jotain? Mä tiedän, on se varma. Failed it. Fuck! Sano 3 asiaa, jotka rimmaa sanalla clock. Clock? Sock, dock, lock. Okei. Mainitse 3 asiaa, jotka voi pilata häät. Änytä nyt. Sade. Joku, joka sanoo objection. Ja sitten vaikka aviopari, jos toinen vaan feilaa. Tai beilaa. Lähtee vaan menee. Joo, se on hyvä. Nailed it. Mainitse 3 asiaa, mitä löytyy naisen käsilaukusta. Huulipuna, lompakko, kännykkä, avaimet, niskalenkki. Mikä on niskalenkki? Nailed it. Niskalenkki on se. Hirttoköys. Tähän tuli. Totta kai, kaikenlaisilla on hirttoköys tuolla. Mainitse 3 asiaa, jotka tullaan keksimään vuotena 3000. Lentävät junat, lentävät autot ja lentävät hampurilaiset. Silloin. Lentävät autot ollaan jo keksimässä, että se ei tule varmaan 1000 vuoden päästä. Lentävät hampurilaiset, se on sitä mä kyllä ootan. Me ei varmaan eletä silloin. Ah, totta. Mä laitan failit kyllä nyt. Mainitse 7 kehon osaa. Jalka, vatsa, selkä. Kaula, niska, pää. Varpaat. Aika vähätä liippa sitten, että olisi ehtinyt. Mainitse 6 maata. Suomi, Ruotsi, Viro, Venäjä, Saksa, Ranska, Ukraina. Siinä tuli 7. Eli failed it. Nailed it. Laula laulu sille, että sun kieli on sun ulkopuolella. Kuka on keksinyt näin hienon pelin? Keksi a superhero with a power and a name. Toidikki, joka pystyy muuttaa kasveista omia sellaisia apureita. Aika kova. Toidikki. Mainitse 4 eläintä, jotka alkaa kirjaimella A. Apina. Angora, angostura, bitte. Armadillo. Antiloppi. Ahven. Askenazi Jew. Ai angostura. Angostura, bitte. Noin. Okei, näyttele elokuvan kohtaus. Jack? No Jack! We Jack! Oh. I can spit like a man! Onks toi nailit? Oli. Jack! We Jack! Mainitse 5 YouTubeaajaa. Irene Idanvalo, Jenna Marbles, Shane Dawson, Mr. Beast, PewDiePie. Mut onks toi oikein sanoa sellaisia, jotka ei enää tubaa?
Jenna Marpeessihan ei ole tehnyt varmaan 2 vuoteen videoita. Niin, mutta sillä on YouTube-videoita. Mutta ei sitä voi sanoa, että se on tubettaja, jos ei enää tee sitä. Tillu Tappimaa kyllä voi sanoa. Ei voi sanoa, että onks isi enää ohjaaja? Oh! Kyllähän myös presidentit on presidenttejä loppuelämänsä. Se on vähän eri asia kuin joku tubettaja. Se oli eri asia, Tillu. Kyllähän minäkin olen edelleen pankkineito. Hei, mutta jos on avoimia työpaikkoja snuikille, niin sulve tulee töihin. Mä oon todella hyvä esimerkiksi lapioinnissa. Ja itse asiassa mä voisin kans ottaa jonkun 2 päivää viikossa jonkun työn. Kun, tiedätkö, mä tarvin jotain muutakin. Mä tarvin jotain niin muutakin mun elämää kuin nämä videot. Kun se on hajottaa, että vaan miettii video. Pitäisikö mennä vaikka R-kioskille? Haetaan yhdessä R:lle. Mä menisin vaikka mielelläni ihan johonkin vaikka baariin töihin 8 päivää. Niin minäkin. No mutta niin. Meidän pitää hommata ne A-oikeudet. No sehän on ihan kuin joku yhtä viisas. Anteeksi, passin saaminen on aika helppoa. Mä oon siis miettinyt sellaista, että mitä jos mennään vaan Tallinnaan hakemaan bissejä ja sitten seisoskellaan tuossa, missä yleensä dokut istuskelee silleen, 5 euroa kibale. Pilkun jälkeen, kun menee johonkin, niin kyllä menisi kaupaksi. Saiks mä? Niin tää on nyt tää sun Jenna Marpe. Joo, mutta Tillu nailed it! Ensi kerralla pitää sit tehdä silleen, että apua. Että pitää olla se current. Mikä tää koodi on? Mainitse 3 mythical creatures. Keijukainen, Bigfoot, Loch Nessin hirviö. Mutta ei Bigfootia lasketa. Miksei? Se on mythical. Kyllä se on olemassa. No kyllä mä näkisin, että se on mythical. Failit. En failannu! Mä laitoin nailit. Mä en koskaan. Mainitse 2 sukupuuttoon kuollutta elukkaa. Toi mammutti ja toi torahammastiikeri. Jättiläislaiskiainen. Jättiläislaiskiainen on. Mä just katoin luontodokkarin. Katoitko? Joo. Mutta se torahammastiikeri ei ole. Sapelihammastiikeri. Mm. 3 asiaa, jotka pilaa treffit. Huono hygienia, myöhästyminen ja rynnäkkökänni. Tämä oli hyvä. Esitä, että sä olet Gordon Ramsay ja joku on just polttanut sun leivän. You absolute dimwit! You piece of shit! Hyvin meni. Onks dimwit-sana? En mä tiedä, ikinä kuullutkaan. Sano 5 eri sushia. Nigiri, maki, gunkan, uramaki, sashimi. Fucking yeah. Kiteytä sun elämä tähän päivään asti 5 sekunnissa. Siuntiossa synnyin ja sitten muutin tänne Helsinkiin ja oon ollut aika sekasin koko elämän. Niin sekasin, että sä et muistanut, että sä synnyit Espoossa. Snui. Tää feilasit ton. Sä oot kyllä niin. No jos niinku ton ehkä tärkeimmän asian sanoo väärin. Okei, mainitsin 4 Avengeria. Hulk, Iron Man, Thor, Wonder Woman, Superman. Failed it! Mut menis melkein oikein. Mitä siinä meni väärin? En minä tiedä. Game over! Mä voitin sinun. Mä voitin. Mutta tää oli hyvin puolueellinen peli mielestäni. Noniin, eli ekan kierroksen voitin minä, mutta en mä nyt pakota snuikeroa vielä juomaan sitä vodkapulloa. Niin otetaan kierros 2. Mainitse 3 uusiutuvaa sähkö tällaista, näin. Mitä uusiutuvaa? Energy sources. Name 3 renewable energy sources. Start time. Tuuli, vesi, Tansa. Olisiko aurinko esim? Ei, se on uusiutuva. Eikö? Ei. Niin kuin se on semmoinen non-stoppilainen. Niin. Kyllä. Nyt toi ei näytä pistetilannetta, nyt pitää vaan muistaa, että yksi mulla. Tehän silleen, että molemmilla on tälleen, ja sit kun tää yksi käsi on täynnä. Pitäisikö ottaa flappitaululle nämä pistetilannet? Flappitaulu, joo! Älä ota sitä ylempää. Mainitse 3 maata, jotka on ympäröitynä vedellä.
Islanti, Grönlanti, Australia. Ohi. Häh? Et ehtinyt. Mainitse kolme maata, joiden lipussa on risti. Suomi, Ruotsi, Venäjä. Onks Venäjän lipus risti? Musta tuntuu, että ei. Ei siinä oo, se on vaan kolme väriä. Hitsi, minä olen vielä se lipputietäjä meidän suvusta. Mainitse kolme vihreää hedelmää tai vegetablesia. Paprika, omena, kurkku. Viduttaa. Ja näin toidi saapi pisteen. Jää! Yeah! Mainitse kolme ekstreme urheilulajia. Skydiving, toi wakeboarding ja tää liitoleijaus. Times up. Ehin mä kyllä. Mä voin tehdä siihen jotain ihan muuta. Tiedän. Okay. Alkukantais. Mainitse kolme indigenous people groups. Inuitit, eskimot ja aboriginals. Inuiti ja eskimo on sama asia. Ei vaattis. Ei vaattis. Onks? On. Onks? On. Haluatko nyt lukea inuittien tätä historiaa? Alan. No niin, Skip, et sä saanut mitään pistettä. Mut se ei ole täsmälleen sama asia. Inuitit, eskimot jakautuu kahteen eri osaan, on inuitit ja jutkut tällaiset. Kuka sitä mä oon? Älä kato! Älä lunta! Mä luulen, että älä kosketa mua. Älä lunta. Mainitse kolme ruokailuvälinettä. Haarukka, lusikka, veitsi. Eli sun oikeera sai nyt ensimmäisen viivansa tuonne floppitauluun. Mainitse kolme Marvel-superheroita. Vittu, Hulk, Iron Man, Superman. Spider-Man. No Spider-Man ja Superman nyt ainakin on. Mä en tiedä, onks Hulk. Se taitaa olla se fucking Avenger. Se kyllä on Avengeri. Skip. Olis pitänyt sanoa Catwoman. Mä en tiedä näistä supersankareista mitään. En minäkään. Mainitse kolme sanomalehteä. Helsingin Sanomat, Metro ja Uutisankka. Uutisankka. Onko se on Akuankan sellainen lehti. Mainitse kolme eri metallia. Uranum, kulta, kupari. Ai, uranum. Uranium. Sen nimi ei ole uranum. Ai, mikä se sitten on? Uranium, se on. Miten mä googlaan sen? Uranum. Mikäs vittu? Uretaani, uraani. Uretaani. Uranum on mainostoimisto Helsingissä. No, mitä mä tarkoitin? Uranium, kirjoita se englanniksi. Onko se mikä? Se on raskas metalli kuitenkin. Joo. Eli se olisi mennyt oikein, jos mä olisin sanonut se oikein. Niin. Lasketaanko toi? No ei lasketa. Mainitse kolme eurooppalaista auton valmistajaa. Toyota. Volkswagen. Volvo, Volkswagen ja... Onks Volkswagen edes eurooppalainen? Volkswagen, das Auto! Ai, ai, ai. Volvo, Volkswagen ja... Sano vaikka ruotsalainen. Niitä on valmistettu myös Suomessa. Grünt. Saab. Aha. Renault. Mistäs Hyundai on? Se taitaa olla jotain korealaista. Mut Renault on kyllä... Ja Peugeotti! Moi vittu! Peugeot! Ja ostan sitten Peugeot 205, jos ollaan myynnissä. Siis ja GTI-malli pitää olla. A, GTI? Joo. Okei, loittuu. Tähän menee aika hyvin meiltä 1-1. Tilanne on tasavertainen. Next ground. Mainitse kolme eläintä ilman karvaa. No semmonen karvaton kissa, eli sfinksi, käärme ja kala. Hyvä. Piste.
Mainitse kolme sokeritonta juomaa. Vesi, kahvi, tee. Joo. En olisi hyväksynyt, että Coca-Cola Zero esim. En olisi hyväksynyt sitä. Pistetilanne. 2-2. Next round. Mainitse kolme puhelinmerkkiä. OnePlus, Samsung, iPhone. Mä en kyllä laskisi tätä Samsungia, koska ne tekee kans telkkareita sitten. Että. Ja iPhone, no joo, iPhone, sehän on Apple. Niin. Puhelinmerkki. Merkki puhelin. Kyllä se on puhelimen merkki. Mä yritän vaan wank your chain. Clank, clank. Mainitse kolme planeettaa meidän aurinkokunnassamme. Venus, Uranus, Mars. Mainitse kolme asiaa, jotka on tehty muovista. Tämä kynä, tämä floppitaulu ja dildo. Hyvin meni. Sain viivan. Niin, onko se nyt viidestä poikki vai? Aa, että nyt kun aletaan lähestymään sitä. Ei, mä, kyllä mä sanoin sen aikaisemminkin jo. Jaa. Oliko vai eikö se ole? Otetaanko vai kuudesta? Nämä tällaiset epäskipattavat 30 sekunnin mainokset on parhaita. Joo, siis mä tykkään kanssa tosi paljon. Mä aina katon nää. Kysymys katsojille, kutittaako teitäkin nenästä koko ajan? Kaikkia kutittaa. Mä kutittaa siis ihan jatkuvasti koko ajan. Mainitse kolme fyysistä, niin kuin missä pitää käyttää lihaksia ja voimaa ja näin. Semmoista työtä. Ovien korjaaja, kattokorjaaja ja työukkeli, joka tekee esimerkiksi maata. Ai tekee maa. Siis sille asfaltityöntekijä tyylisesti. Snui, snui. Toidi, sä et voi antaa olla... Sä et ehtinyt sanoa sitä. Tos kohtaa tuli jo punainen. Toidi, nyt on ne mullisen pestyyn! Nyt annat mulle pisteen! Sä et ehtinyt sanoa. Toidi. Ja minkä, siis... Toi kattokorjaaja. Ja se tekee maata. Sä vois sanoa vaikka, että niinku... rakennusmestari. Niin. Ja onks Nikon ammattinimike ovikorjaaja? Lukeeko sen käyntikortissa ovikorjaaja? En lukee. Jotenkin mä en usko Mainitse kolme henkilöä, jotka kuuluu British Royal Familyin. Queen Elizabeth, Prince William ja Margaret... Mikä fucking Margaretta sen olikaan? Meinasit se Margaret Thatcher. Joo, kuka se on? Onko se likööri? Se on ensimmäinen naispääministeri. Mikä se nimi on, Margot? Mikä sen brunetin nimi on? Mikä brunetti? No se on Williamsin girlfriend. Catherine. Häh, eikö se Marge? Marge. Sä tarvitset varmaan Harryn vaimoa, Megania, niin mutta Megani. Ne ei ole kuullut enää Royal Familyin. Eikö? Ei. Erosko ne? Joo. Marge. Mainitse kolme kuuluisaa maalausta. Da Vinci, Sixteen Chapel ja Tähtitaivas. Sä näit, kun tää muuttui punaiseksi. Niin, mutta mä ehdin sanoa sen. Et se, ei, kun se muuttuu punaiseksi, mä se ehin, tarkoittaa, että mä, time's up. Mä ehdin sanoa sen. Ja mikä, onko se maalauksen nimi Da Vinci? Onko olemassa maalaus, jonka nimi on Da Vinci? Oh, kyllä. Siis nyt kun miettii, niin kyllä on. Ei tainnut tulla viivaa tuossa. Mitä helvettiä? Mainitse kolme maanosaa. Amerikka, Eurooppa, Aasia. No vedetään kuudesta poikki. Sitähän me sanoin. Sun on vielä hetki aikaa kirja. Mainitse kolme illallista, jotka syödään kylmänä. Sushi, steak tartare ja kylmä nuudelikeitto. Et ähtynyt. Vittu. Et ähtynyt. Viduttaa. No niin, nyt valmistaudutaan voittoon. Mainitse kolme
Koirarotua. Puudeli, bison frise ja rottweiler. Ei lasketa. Miksi? Miksi? Vituttaa paljon. Eli meitsi voitti. Vedätkö nyt pullon snapsia naamari? Todellakin vedän. Tinttaamaan. Luulet sä, että mä oikeesti alan tinttaa jotain chipsnapsia? Luulen. Mä voin vetää niinku shotteja vettä. Tää oli riggattu peli. Ninni oli selkeästi kattonut nämä kysymykset etukäteen ja valmistellut. Niin. Mielestäni hyvin epäreilua tulla noin vaan hyökkäämään toisen kotiin ja olla silleen, hei, nyt pelataan tätä peliä. Mä oon silleen, mitä täällä teet? Ah, mä katoin tota kameran kautta, niin mä luulin, että sä kirjoitit vaan jou. Jou, jou, jou. Jou, jou, jou. Oletteko kuulleet sellaista sananlaskua? Seken leikkiin ryhtyy, se leikin keksiköt. Ai keksiköt? Mut mä en halua olla kännissä. Että sä tuu noin pienestä määrää, sitä jos me humalaan. Mun pitäis muuten tehdä mun CV englanniksi. Mä löysin niin paljon tällaisia... Juo nyt sitä shottia siinä! Mä en yritä yhtä pidentää tätä. Cookie cutter. Cookie mold. Onko toi planktoni? Okei, Pohjanmaan kautta. Okei, täällä oli vaan 3 shottia, ei paha. No mä voin ottaa sen vika, mulle tuli nyt annoskateus. Tuliko? Tuli. Tästä... Minä olen kännissä. Me jatkamme kyllä tätä kuvaamista, mutta... Ensi viikkoon. Ensi viikko. En mä tiedä milloin se kyllä tulee, mutta kiitos, että katsoit tämän pelivideon. Kommentoi jotain ihanaa minulle. Jätä kommenttia. Jätä iso tykkäys. Tai pieni tykkäys. Ja mä olen sitten snuikku. IGs. Ja TikTokis. TikTokis. Nähdään taas. Hei hei! Hei hei! Tämä oli kunnon pikkukakkoslopetus.